Moikka! Mietsi vielä, mitä lähtee opiskelemaan. Tuu mukaan, mä kerron sulle ympäristö-, energia- ja biotekniikka-opinnoista Tampereen yliopistossa. Moikka! Teki täällä. Hei. Oletko tuossa kampukselle? Joo, ollaan. Nice. Tiesittekö te muuten, että Tampere on tutkitusti Suomen vetovoimaisin opiskelijakaupunki? Ai jaa. Eikö se ihme, kun miettii, miten isossa roolissa opiskelijakulttuuri näkyy meidän arjessa? Jep. Ollaan me Suomen toiseksi suuri yliopisto. Jep. Joo, ensimmäisen vuoden eli fuksivuoden paras muisto oli kyllä selvästi se, kun meidät kaikki fuksit kastettiin tonne Tammerkoskeen ja näin meistäkin tuli sitten virallisesti teekkareita. Mitäs Jan, oliko sun mielestä se vesi kuinka kylmää? Ei ollut kyllä koski kylmää eikä märkää. Vai mitä heille? No ei kyllä ollut. Hei, tuutteko mukaan esittelee vähän Hervannan kampusta? Ollaan. Okei, loistavaa. Kiinnostaako sua olla mukana ratkaisemassa ympäristön tilaan, muuntuvaan energiasektoriin sekä kiertotalouteen liittyviä ongelmia? Meillä ympäristö-, energia- ja biotekniikan koulutusohjelmassa etsitään ratkaisuja just näihin haasteisiin. Pääainevaihtoehdoista ei tarvitse meillä käydä kisaa, vaan kaikki saa opiskella just sitä mitä haluaa. Kuin siistiä. Ei tarvitse ressaa. Hei, kukas se siellä? Hei, moikka Henkka. Morjes. Sä oot tosiaan meidän energia- ja prosessitekniikan yksi opettajista, niin mitä se energia- ja prosessitekniikka nyt pitää oikeastaan sisältää? No, energia- ja prosessitekniikka pitää kandivaiheessa sisällään paljon semmoista perusopiskelua liittyen virtaustekniikkaan, termodynamiikkaan ja lämmönsiirtoon. Lisäksi näissä meidän maisteriopinnoissa syvennytään esimerkiksi uusiin energiankantajiin, niin kuin vetyyn ja ylipäätään vetytalouteen, vetyteknologiaan. Ja sen lisäksi pohditaan paljon sitä, että miten pystytään hyödyntämään tekoälyä, mikä näkyy nyt diplomitöissä hyvin voimakkaasti. No, millaisia työtehtäviä meiltä valmistuu porukkaa? Meiltä valmistuu paljon asiantuntija- ja suunnittelutehtäviin opiskelijoita, eli voidaan mennä suunnittelemaan tämmöisiä isompia voimalaitoskokonaisuuksia liittyen esimerkiksi biomassan polttamiseen tai aurinkovoimaan, tuulienergiaan ja energian varastointiin ja miten tämä meidän energiajärjestelmä toimii synkronissa keskenään. Huikeeta. Kiitos paljon. Ekana vuonna kaikki käy yhteiset matemaattis-luonnontieteelliset perusopinnot, jotka antaa vahvan pohjan muille oman alan opinnoille. Tämä tarkoittaa sitä, että lukion matematiikan, fysiikan ja kemian opinnoissa mennään vähän syvemmälle. Tiesitkö, että Tampereen yliopistossa on vapaa sivuaineoikeus, eli sä voit valita melkein mitä vaan yliopiston tarinasta. Tämä tarkoittaa sitä, että sä voit tehdä sun tutkinnosta just sun näköisen. Vaihtoehtoina on esimerkiksi muut tekniikan alat, tai vaikkapa kauppatieteitä, politiikan tutkimusta, viestintää ja journalistiikkaa, tai vaikkapa historiaa. Tämä tuo myös työelämään tosi paljon mahdollisuuksia sekä kilpailukykyä. Mennään seuraavaksi katsomaan, mitä Hannelella, meidän ympäristötekniikan opettajalla, on sanottavaa meidän ympiopinnoista. Jes, mennään. Ympäristötekniikan opinnoissa korostuu laaja-alainen ympäristöosaaminen. Opintojen alussa käydään läpi, miten veteen, maahan ja ilmaan kohdistuvia ympäristövaikutuksia voidaan vähentää. Voit esimerkiksi opiskella vesihuoltoa, ympäristövaikutusten laskentaa tai perehtyä teollisuuden prosesseihin. Ympäristötekniikan DI-tyypillisiä työtehtäviä ovat suunnittelutehtävät. Ne voi liittyä esimerkiksi hulevesiverkostojen mitoitukseen tai pilaantuneen ympäristön kunnostukseen. Kuunnellaan seuraavaksi vähän, mitä Johanna kertoo biotekniikan opinnoista. Biotekniikan pääaineen opintoihin sisältyy muun muassa mikrobiologia, molekyylibiologia, solujen aineenvaihduntaa. Opiskelu tapahtuu luentokursseilla sekä laboratoriotyökursseilla. Meidän pääaineista valmistuneet diplomi-insinöörit on työllistyneet muun muassa erilaisiin tutkimus- ja kehitystehtäviin ja asiantuntijoiksi tutkimuslaitoksiin ja erilaisiin yrityksiin. Mikä on ollut Helmi sulle mieleenpainovin kurssi yliopistossa?
Kyllä mä sanoisin, että toi energiatekniikan perusteet oli kyllä tosi hyvä näistä ekoista oman alan kursseista. Siinä käytiin vähän Suomen energiantuotantoa ja päästiin harjoittamaan Excel-laskentaa ja antoi muutenkin hyvän lähtökohdan energiatekniikan opiskeluun. Entäs sulle, Jani? No, mä oon tykännyt tosi paljon tuosta teollisuustalouden perusteista. Siinä saa tosi laajan ja kattavan pohjan yrityksen liiketoiminnasta, strategiasta sekä projektijohtamisesta. No jep. Ja hei, opiskeluiden ohella myös opiskelijakulttuuri on iso osa meidän arkea. Jep, ja meillä Tampereella teekkareilla se on vielä ihan omaa laatuaan. Lähdetäänkö käymään Killassa? No lähdetään. Kato, olitko sä opiskelemassa täällä? Joo, vähän yritin Exceliä vääntää. Joo, itekin varmaan pitäis. Hei, tervetuloa ympäristöteekkari Killan eli YKin kiltahuoneelle. Täällä meidän alan opiskelijat voi viettää rennosti aikaa yhdessä, yleensä kahvikuppus ääressä, musiikkia kuunnellen tai ehkä opiskellen. Kilta onkin tosi hyvä paikka saada vertaistukea opintojen ohessa. YKi on keskisuuri kilta ja meillä on täällä hyvä yhteishenki. Hommia tehdään aina hyvässä hengessä ja ykiläiset onkin aktiivisia käymään tapahtumissa ja toimimaan erilaisissa järjestöissä. Ja meitä yhdistää nämä upeat metsän vihreät haalarit. Kilta valvoo opiskelijoidensa etua sekä järjestää monenlaisia tapahtumia niin YKin edustajistolle kuin muille opiskelijoille. Meillä on tapahtumia liikuntavuoroista pikkujouluihin ja kellarihumpasta opintopiireihin. Mut hei, mennään tässä välissä ottaa kahvia. No, mitäs Helmi, mikä on sun lempiasia Killassa? Kyllä on varmaan nämä sohvat. Tänne on aina kiva tulla istuskele pehmeille penkille opiskelusessioiden välissä ja jutustele kavereiden kanssa. Mitäs meidät maksoi? No, mulla on kyllä aika tärkeä toi Killan tarjoama kahvi, että se kyllä auttaa näiden koulupäivien läpi ja on tärkeä energiapuusti keskelle päivää. Mitäs Jan? No, kyllä mä sanoisin, että mulle tärkeintä on kaikki te ihanat ystävät ja ykiläiset. Ilman teitä ihmisiä, niin eihän tästä opinnoista millään jaksaisi läpi. Muuttuvassa maailmassa ympäristöön ja energiantuotantoon liittyvät ongelmat ei ole vähenemässä, päinvastoin. Tämän vuoksi meidän alan osaajille on korkea kysyntä nyt ja tulevaisuudessa. Tuu muuttaa maailmaa, hae opiskelemaan ympäristö-, energia- ja biotekniikkaa Tampereen yliopistossa. Toivottavasti nähdään syksyllä.